Pohjolan kesä. Raikkaus. Tutustu siihen. Arvosta sitä. Tunnet sen kosketuksen ihollasi. Anna sille aikaa. Suomessa suunniteltu ja valmistettu Enerven Svea mullistaa täysin kotien viilennyksen. Lisää ilmanvaihtokoneeseen Svea Cooler kompressori jäähdytys ja nauti kesästä kaikkialla kotonasi. Kone sopii pientaloon tai jopa yksittäiseen asuntoon. Elämme ilmasta. Pohjoisen ilmaston osaajana Enerven Zender tuo puhdasta ja viileää ilmaa kotiisi. Myös kesäisin.